Antti Tuisku, yksi tämän valtakunnan eturivin bailukuninkaista, halusit sitä tai et, teki uuden uskonnollisaiheisen platan tiiminsä kanssa. Valittu kansanlevy käsitteli sellaisia teemoja, että siitähän kristilliset mediat kautta linjan riemastu. Näin se oli siis tietenkin itsekin kuunneltava ja arvioitava. Tässä nyt yhden papin arvio Tuiskun tuotoksesta ja samalla vähän syvempi analyysi siitä, että mistä on kyse. Antti Tuiskun uutta tulemista ei jätetty sattuman varaa. Taustalla näyttää pyörineenkin erittäin laaja mediakampanja, jossa Antti Tuisku vieraili usean hyvin nimekkään tubettajan videoilla ja antoi lukuisia ja syviä henkilöhaastatteluja erilaisiin medioihin. Lisäksi levy on teemoiltaan sellainen, että se on omiaan herättämään paljon keskustelua ansaitussa mediassa, josta tämäkin video on esimerkkinä. Levyyhtiössä homma hoidettu siis hyvin, onnittelut sinne. Mutta uskonnollisuuden käsittely populaarikulttuurissa ei ole mitenkään uusi ilmiö. Ja monesti tavat lähestyä uskonnollisuutta siinä alkaa olla jo aika vanhentuneita ja väsähtäneitä. Onko uudella Tuiskun tuotoksella siis mitään annettavaa vai onko siinä vaan tyydytty kierrättämään vanhoja kohahdusteemoja kassakoneiden kilinän toivossa? Ja ensikosketuksella jälkimmäinen tuntuu todennäköisemmältä. Jeesuksen kanssa ratsastaminen härällä on teema, joka jo Lady Gagan Judas-videolla tuntuu olevan aika old news. Tuisku itse kertoo haastatteluissa, ettei ole pyrkinyt kohahduttamaan levyillään, mutta jos niin onkin, niin Tuiskun tuottajatiimi on kyllä selvästikin ollut eri mieltä. Syntyykin nerokas kombinaatio, jossa tiukempia uskonnollisia piirejä voidaan piikitellä, mutta sit aina voidaan paeta sen taakse, että tää on mun henkilökohtaista etsintää. Saadaan aikaiseksi rähinää ja kassakoneet kilisee samalla. Kun voidaan olla rauhallisen syvällisiä. Uskonnollisia yhdyskuntia joskus kritisoidaan rahan himosta, mutta tavallaan mekanismi tämän levyn taustalla on ihan sama. Uskonnolla tehdään hynää, fyrkkaa, pätäkkää. Erittäin hienoa levyssä on se, että se on harvinainen kokonaisuus popmusiikin saralla. Se rakentuu nimittäin yhden teeman ympärille. Tästä hatun nosto näitä pitäisi ehdottomasti olla enemmän. Ihmisten siirtyessä netin myötä kuuntelemaan enemmän yksittäisiä kappaleita on kerrankin kaupallinen paine taiteen asialla. On oltava nimittäin syy kuunnella koko platta. Se teema on hengellinen etsintä, uskonnollisuus ja erityisesti kristinusko. Ja levyllä viljelläänkin uskonnollista sanastoa kaksin käsin, välillä ihan vaan koska teema. Huomaakin, että biisit kuten vaikkapa Bailan tai ei välttämättä syntynyt Antin syvimmistä tunnoista, vaan koska nyt joku kevyt bailubiisi piti levylle saada. Silloin levyn yleisteema tuntuu kyllä vähän väkisin väännetyltä. Silti pidemmällä kuuntelulla levystä aukeaa suurempia merkityksiä. Se on introspektiivinen tutkielma omaa uskonnollista etsintää ja pohdintaa. Aidoimmillaan se tuntuu olevan pidä tunkkis kappaleessa, joka voisi suoraan olla vaikkapa Raamatusta psalmien kirjasta. Psalmien kirja on täynnä semmoista hengellistä kipuilua, joka olisi erittäin hyvää luettavaa vaikkapa semmoiselle kristitylle, joka kelaa, että yläkertaa kohtaa ei saa koskaan olla jotenkin poikkiteloa, vaan aina pitää olla jotenkin mielinkielin. Ikään kuin Jumala olisi niin pikkumainen, että se ei kestä meidän äksyilyä kipuilua. Aitoa ihmisenä olemista. Yksittäisenä nostona kuitenkin Jesse on mun frendi on levyn ehdottomasti hienoimpia kappaleita. Se on musiikillisesti tarttuva tutkielma fanien VIP-kulttuuri, jossa voi rahalla ostaa pseudo-ystävyyttä, yhteenkuuluvuuden illuusiota ja itsetunnon kohotusta. Samalla mä kuulen siinä kritiikin sellaista uskonnollisuutta vastaan, joka ylläpitää jonkin sortista VIP-kulttuuria rahaa vastaan ja jossa käytöksellä vaan sisäpiirin suuntaan on merkitystä. Biisi onkin nirahtava, juisemainen yhdistelmä kahta erilaista teemaa, vähän niin kuin rakkauden ammattilaisuus. Biisissä konsanaan. Samalla sen terävin kärki menee kuitenkin ehkä suomalaisessa uskonnollisuudessa pikkasen ohi. Kristillisyys ja uskonnollisuus ehkä laajemminkin kärsii jo usein Suomessa siitä, että otetaan joku ulkomainen esimerkki ja tuodaan se tänne Suomeen, vaikka se itse asiassa ihan ei päde tänne näin. Sitten siitä tehdään vähän semmoinen olkiukko ja sitten kritisoidaan sitä. Toki mieltä Suomestakin löytyy aihetta tällaiselle kritiikille ehkä vähän vähemmän tosi. Jesse on mun frendi käsittelee idoliteemoja, mutta vieläkin vahvemmin niitä teemoja käsittelee levyn nimikko biisin valittu kansa. Sitä tehtäessä on selvästikin kuunneltu ainakin musiikillisesti Hozierin Take Me to Churchia. Musiikkivideolla Jeesus haikailee ehkä menettämäänsä asemaa. Pop epäjumala on ottanut hänen paikkansa. Mä kuulen näissä biiseissä kritiikin paitsi Anttia itseään kohtaan, niin myös hänen tiukimpia faneja kohtaan, mikä on itse asiassa aika harvinaista erittäin tervetullutta. Pisteet tästä rohkeudesta kotiin. Myös kerran vuodessa kirkko käsittelee hienosti sitä teemaa, että meillä ihmisillä on harhainen
tarve pitää yllä sitä illuusiota, että me ollaan jotenkin hyviä. Että kun silloin tällöin vaan puhdistetaan meidän oma tunto, sanotaan nyt vaikkapa kerran vuodessa, niin loppuaika voidaan rauhassa rillutella. Ja tämä sarkismi ei ole mitenkään kohdistuttu kaikkiin muihin, vaan myös mun itseäni. Valitettavasti levy on kuitenkin musiikillisesti ja lyyrisesti todella epätasainen. Musiikillisesti ollaan otettu fiiliksiä paljon erilaisista elektronisen musiikin alalajeista, vailla kuitenkaan oikeastaan mitään yhtenäistä linjaa. Ysäri dansea on kuunneltu, mutta myös gabberia, housea, klubilongea, rap-rytmejä ja slovariosastokin tuntuu vähän hajoavaa useampaan suuntaan. Lyyrinen epätasaisuus taas nousee tosi vahvasti silmille siinä vaiheessa, kun yritetään sinänsä hienoja syviä teemoja käsitellä aika kankeilla yrityksillä. Koiran kakasta ja finneistä ei vuosien päästä kirjoiteta tekstuaalisina mestariteoksina. Ristiriita on suurimmillaan siinä vaiheessa, kun todella hienoa gospel-taustaa vasten lauletaan, että pidä tunkkis ja haista huhillo. Meikäläistä ihan oikein harmittaa, että näin hienot teemat ei saa osakseen parempaa tekstuaalista käsittelyä. Sielua raastavan Hozierin Take Me to Churchin kaltaiseen tulkintaan on vielä rutkasti matkaa. Toisaalta ehkä kökkölyriikoissa on jotain arkista samaistuttavuutta. Yksi perusongelma levyssä on se, että on vähän vaikea kuvitella, että mihin se on ajateltu. Se pyrkii yhdistämään kaksi teemaa, jotka heikosti sopii yhteen. Kevyen bilettämisen ja syvemmän henkisen etsinnän teemat. Tuntuu, että kumpikin teema jotenkin vähän syö toisten mahdolliset sfäärit jää saavuttamatta, mitä näillä teemoilla muuten voisi. Don't get me wrong, meitsi dikkailee sekä bilettämisestä että näistä syvistä teemoista. Mutta on vaikea keksiä jotenkin, että missä yhteydessä mä haluaisin tätä kuunnella. Mä oon kuitenkin todella mielelläni väärässä tässä. Jos Suomen tanssilattiolla bailataan hengellisen sinen tahtiin, niin mä oon siitä enemmän kuin iloinen. Ehkä mä oon vaan jotenkin kankea laatikoitsija tässä. Antti Tuiskulla on selkeästi omakohtaista kokemusta uskonnollisuudesta, erityisesti tiukasta tulkinnasta siitä. Mutta samalla se kokemusasiantuntijuus tuntuu vähän värittävän tän levyn sanomaa tiettyyn populaarikulttuurin suuntaan. Siinä joko kaikki kiva on syntiä, tai uskonnollisuudella ei ole mitään hampaita. Tuisku kertokin yhdessä haastattelussa, että hänelle etenkin nuorena kristinuskon peili oli lestadiolaisuus, sillä hänellä oli kaksi erittäin hyvää lestadiolaista kaveria. Siitä hänellä oli vaan positiivista sanottavaa, mutta lestadiolaisista täytyy tietenkin sanoa, että sehän on hyvin konservatiivisen laidan kristillisyyttä Suomessa. Ja tää nyt ehkä semmoisena yleisenä huomiona, mutta musta tuntuu, että aina kun uskontoa, erityisesti kristinuskoa, käsitellään populaarikulttuurissa, niin se näyttäytyy joko semmoisena todella tiukan tuomitsevana, tiukkapipposena tai kaiken hyväksymänä pullakerhona, jolle ei ole lainkaan hampaita. Valittu kansalevyn kritiikki huitookin ihan aiheellisesti molempiin suuntiin. Jalkoihin ehkä kuitenkin sit jää semmonen syvällisempi ja vivahteikkaampi kristinusko. Musta on todella kunnioitettavaa, että tällä levyllä kuuluu vahva Antti Tuiskun oma itsekritiikki. Ulkopuolelta tuleva muutostoive näyttäytyy siellä kuitenkin edelleen aika allergisoivana. Itse näkisin, että se on aika tyypillistä tälle ajalle, missä etsintä on todella jees, mutta sit jos joku tulee sanoa sulle, että mitä sun pitäisi löytää, niin se todellakaan ei ole jees. Omaa uskonnollisuutta rakennetaan minä keskeisesti, mutta samaan aikaan haikaillaan sinne yhteisöllisyyden kerhoon juomaista pullaa ja kahvia. Ristiriitaisia toiveita. On pakko kiittää Anttia ja tiimiä tästä levystä ja näiden teemojen käsittelystä. Se on nykypäivänä vaikeeta, etenkin näin henkilökohtaisella tasolla. Levy on puutteistaan huolimatta erittäin tervetullut puheenvuoro meidän jurhottavaan suomalaiseen uskonnolliseen maisemaan. Sen kunniaksi lupaankin bailata Jesse on mun friendi biisiä niinku skuutteria aikanaan bailasin. Ja se ei oo vähän. Viimeisenä oma kritiikki kirkkoa ja sitä kautta itseäänkin kohtaan. Näyttää nimittäin siltä, että ollaan tilanteessa, jossa popkulttuuri omaksuu uskonnollisen kielenkäytön, mutta samalla kirkossa tehtävät isot julkiset toimet näyttäytyy välillä siltä, että just se uskonnollinen kieli pyritään häivyttämään sinne jonnekin taustalle. Miten me tähän päädyttiin? Antti Tuiskun levy Valittu kansa, epätasainen kokonaisuus, joka kuitenkin paranee jokaisella kuuntelukerralla. Kannattaa ottaa haltuun ja tsekata, että vieläks nämä uskonnolliset teemat avautuu itselle, mitä siinä puhutaan. Pacific out.